Morjesta Jyrki. Terve. Mitä Jotti? Eihän tässä. No niin. Siinä on Iipelikin tarve. Kiitos. Laitahan suoppiin korista. Kyllä. Näin. Näin sitä voi ollaan täällä. Kyllä. Ei ole ketään näkynyt. Ei oo. Ollaanko me ensimmäisiä? Mennään tuonne. Tuonnehän ne varmaan tulloo sitten. Tullo kun auto näyttää. Niin on. Pana. Pana ja Aato ja. Joo. Niin, nyt ollaan täällä Jyväskylässä ja tiellähän se jossa Aakiolla nyt. Tässä kun se lutaako Aakio tässä pitkin poikin on, niin tännehän se porukka tulloo sitten. Tässä ollaan kyllä etuajassa tunti. Joo. Tunti ainakin, että ei muuta kuin ootella. Kyllä. Ei vitsi, kiitti. Olihan siinä. Kiitos. No, se on kaksi. Niin. Nyt on yksi. Kiitti. Kuvaat sä nyt. Tää? Kuvaa. Mä laitan terveisiä. No laitatpa terveisiä. Terveisiä. Kelle? Kaikille. Kaikille. Kaikille lähti terveisiä. 5/5. Vissi vettä. Kyllä. Vaahassa on. Kiitos. Oravan nahkoja. Jos saisit vielä nimmari laitettua. Joo, sitten kun tulis. Oravan nahkoja ja nimmari. Kyllä. No pörr. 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 Kiitos. Kiitos. Siinä on pillutarvi. Mulla on auto tossa, niin varmaan huomioon. Joo. Joo. Kyllä, siitä aivan erehtyy. Kiitos. Ipe saa. Sullekin tarvi. Kiitos. Tarvitteko te tarvi? Niissä on nimmari takana. Siinä on. Siinä on takana nimmarista. Kellekä sinä puhut? Silloin työvuorot. Minä en pääse näkemään pottukoiraa. No, pidätkö sinä sille? Minä vien sillekin. Sehän on hyvä. Karhuva vuon naamariin. Karhua naamariin. Kyllähän tänne pitäisi tulla vaikka ketään. Otatteko te? Kyllähän tänne vaikka ketään pitäisi tulla, mutta pääsee liimailemaan oveja vaikka. Joka paikka. Moi moi. Terve. Kiitoksia. Minä siskolle katsotaan. No niin. Joo, ois. Missä se kameramies on siellä? Siinä. No niin. Kiitos. Ootko sinä tarroja suonut? Yhden osan. No ota toon. Kyllä. Kiitos. Porukumi. Terve. Joo. No niin. Se on tuuri peli. Se on tuuri. Mietin just, että on just niin perinteiset, mutta tuun katsomaan sua, niin sit mulla on tää molemmat. Saako niin? Joo, idea on se, että molemmat ottaa niinku huikat tästä ja pitää poski vettä niinku naamalla niinku, ja sit me yritetään katsoa, että kumpi putoo ennemmin, että kumman pokka pettää nopeammin. Mä aloitan. Mikä sä sanoit, että syykä siitä toisen naamalla, niin pelasin kuolla siihen paikkaan. Oit nyt tehnyt sen sit. Melkein. Siihen. Vaikka on vähän kirjoittanut, mutta kyllä se, no kyllä se. Kyllä se riittää. Terve, kiitos.
Suklaat. Chokolat. Nyt on semmonen peilari vettä, että... Oi, tällä varmaan pärjää vähän. No niin, pottu sai vettä. Lähden vettä. 5 litraa. Ja tarrat loppui. Tarrat loppui, mutta onhan meillä tässä 5 litran peilari vettä. Kyllä, kyllä. No vittu. Mistä tohon? Näkkö nyt tänne? Nyt on hyvä. Tänne puolelle. Tähän. Sinne. Tekee silleen, että mä Santtu ottaisin vaan sitä. Mä lähdin silleen. Kiitti. Onko sulla enää niitä tarroja? Joo, kiitos. Tääkö sulla vielä tarroja? Ei, ne meni jo aikoja sitten. Tiippeen myös teistä tuon lähenveet. Oi. Kyllä se on hyvä. Mikä arvosana? Eikö sille 5/5? Joo. Kyllä. Se on taas tämä meistä. Se on. Pistetään tupakkapiili. Set go! Hei, ota se hieno ilme. Mikä? Se semmonen. Jonka? Just toi. Äkkiä. Joku kanadalainen tyyppi. Hi, how are you? Sä haluat vaikutella? Fine. Oh, yeah. What's the town you live? Your name is Patukoira? Yes, yes. What is the town you're from? Minua ei kannata kyllä tähän englannin kieltä. Eikö nyt kun se kyseli, kun kaikki kyseli? Yeah, I'm from Canada, you know? Yes. And what was the town you're from? The city? Iisalmi. Iisalmi? Yes. Oh, that's nice. So, yeah, it's close. Where is it from Finland? What part of Finland is it? Mitä se on lähellä? En minä asu tuosta mitään. Mistä se on? Mitä kaupunkia lähellä se on? Kuopio. So, Kuopio? Yes. Yeah, I've been there. I've been in Kuopio. IKEA? Kajaani. Yeah, I've been in Kuopio. There's IKEA, you know, IKEA, yeah. Yeah, and you know, I used to live in Canada and I came here a month ago, maybe 2 months ago. Yes. And I am, do you even understand what I'm saying? No, kyllä, minä jotta ymmärrän. What did you say? Do you understand? Yeah, he understands. Okay, so, actually, I am 100% Finnish and we are just pranking you, so. Jaha. Kiva, että oli tavata. 5/5. Eli siis joo, me vaan kiitetään. Hyvin, se osaat puhua sitä ennen. Mä oikeesti olin Kanadassa. Se on oikeesti asut Kanadassa. Näin.
Ihan lahmoja. Hyi helvetti. Päivän. Ota bussia putosta kuvaa. Minä vaan. Ota kolmasta kuvaa. Ota. Mites tää nyt on? Ota toinen. Ja kolmas. Neljäs. Kolmas. Mitä?